sieltä päin puhistaa asetta, niin kymmenien vuosien kuluessa niin että tulee epätarkka. Ilman kaasua oltiin siellä 3,5 vuotta. Kun tuli työjohtaja käymään sillä kylällä, se lähti sitten käyttämään siellä Pyhänällä, kun oltiin kaasupullo tuolta. Niin, me. Nämä on silloin aikanaan on leikkinyt, millä ne on laittanut kypärä, ison kypärä tai kaksi kypärää päällekkäin. Ja sitten ne on räjäyttänyt sen siinä käsissä. Sitä haravoitiin siitä, että ihan useamman
päästikin, niin ei sieltä löytynyt vaan. Se oli kyllä ihme juttu. Lunta oli maassa vielä, niin ei löytynyt mitään tervaskaattia eikä muuta. Kuivaa muuta, niin niin. Me tosiaan sitten ilman kaasua oltiin siellä 3,5 vuotta. Niin kun tuli työjohtaja käymään siellä kylässä. Se lähti sitten käyttämään siellä Pyhänällä kaasupullo tuolta. Niin me. Me oli nyt kesällä makkuu bussi tuolta. Että okei, ehkä nehän on ihan lätemmin. Se on vaan semmonen pikkuinen bussilipari. Ja kun on vuortakannossa ja sitä lätemmin. Semmoisessa sitten yritettiin olla siellä tuota. Ja eikä yritetty oltiin. Ja syötiin, meillä oli niitä kauraryynejä. Me syötiin suuhun ja lunta ja kauraryynejä tuolla. Semmoista syötiin. Kaikki jääty. Ihan kaikki jääty tuota. Puura ei pystynyt syömään. Niin se meni kaurapurosta meni vähän aikaa maku sitten. Tässäpä oli nyt kaurapurua vähäksi nähty sitten. Pelin poikakin meni pysyä. Pysy aina okei. Okay. Täyttä 12 tuntia aina tahtunut aina pysyä. Niin. Kyllä se joku teki hyvällä mailla, mutta niin huonommilla mailla niin ei tahtunut olla pysyä aina. Niin. Ja kyllä se silloin oli 12 tuntia, että olisi halunnut olla vielä enempikin. Niin. Se oli kyllä innoittava kaivaa sitten kun yöllä, kun päivettiin ja semmoinen pakkanen, kun se lämmisen maasilla oli. Niin voi sitä höyryn määrää täältä maasta. Oli kyllä ihan mahdoton se, kuinka paljon sitä tuli sitä. Ei tahan nähdä juuri mitään. Piti vaan katsoa, että miten tämä on kauhaakaan nähdä kunnolla. Me ajattelimme, että tuli sitä rumia oija. Rumia oija. Ei kyllä ne sitten kun käytiin päivällä katsomassa ne, niin kyllä ne ihan asiallisen näköisiä oli. Vaikka se tuntui silloin kun kaivottaa, ei tästä nyt tuu mitään.
se Änruutilla oli käynyt semmonen homma siellä, että siellä sovassa, että tuota, niin se voi ilman kypärää siellä paljon ollut ja tuota, pelottanut mikään, niin tuota, niin sillä oli joku sanonut, että pistänyt hyvän aikaisen kypärä päähän sitten, että tuota, niin oikein huono.